Hyvää iltaa, hyvät katsojat. Onko kansallismielinen Suomen Sisu rasistinen ja fasistinen yhdistys? Onko Sisu perussuomalaisten ajatuspaja, joka suoltaa ulkomaalaisvastaista propagandaa eduskunnalle? Näin voisi äkkiseltään ajatella, jos järjestön arvostelijoita on uskominen. Mutta annetaan Suomen Sisun uuden puheenjohtajan itse kertoa tässä ohjelmassa tuota pikaa. Tervetuloa kaikki suoraan keskusteluun. Kiitos. Kiitos. Ja jos joku teistä siellä kotona ei vielä tiedä, mikä Suomen Sisu on, niin tässä pieni katsaus. Historian tutkija Jussi Jalonen on seurannut vuonna 1998 perustetun Suomen Sisun toimintaa jo vuosia. Heidän ohjelmansa on heidän omien sanojensa mukaan kansallismielinen, mutta sitä voi kyllä ihan perustelusti kutsua äärikansalliseksi tai äärioikeistolaiseksi. Ja he on toiminnassa pyrkinyt sitten valtavirtaistaan tällaisia eurooppalaistyylisiä äärioikeistolaisia aatteita Suomessa. Tällä hetkellä Sisun sivut ovat suljettu, sillä sekä niitä että järjestön periaateohjelmaa päivitetään. No heidän alkuperäinen tämä ohjelmansa korosti hyvin voimakkaasti tällaista orgaanista kansanyhteisöä. Ja siinä korostettiin muun muassa sitä, että millä tavalla kulttuurit ja kansat ja rodut ovat ainutlaatuisia ja millä tavalla ne täytyy säilyttää mielellään siinä tilassa, missä ne ovat edelleenkin tätä nykyä. No he otti aatteellisen innoituksensa aika lailla tällaisesta 20-30 lukujen suomalaisesta äärioikeistoliikehdinnästä, että ihan kiertelemättä voi sanoa, että yhdistyksessä on koko ajan ollut tällainen rasistinen ja ulkomaalaisvihamielinen piirre. Sisu on kuitenkin kiistänyt olevansa rasistinen järjestö. Sisun kirjurina aiemmin toiminut ja viime sunnuntaina uudestaan järjestön hallitukseen valittu Jani Alander kirjoitti vuonna 2008 näin. No ainakin minä olen julkirasisti ja en tule tukemaan mitään kompromissia ynnyttelylinjaa. En nyt enkä koskaan. Ryhtymällä antirasismipelleilyyn pelaamme vastustajan säännöillä ja viime kädessä heidän pussiinsa. Sisun vanhoilta nettisivuilta löytyy myös kirjalista, jossa suositeltavaksi luettavaksi mainitaan muun muassa Suomen kansallis-epos Kalevala sekä natsipoliitikko Alfred Rosenbergin teos Uutta Eurooppaa kohti. Laajempaa julkisuutta Suomen Sisu sai jo vuonna 2006, kun he julkaisivat sivuillaan profeetta Muhammedia esittävät pilakuvat. No, siinä kohtaa heillä ilmeisesti oli meneillään tämmöinen linjanmuutos, että oltiin paljolti luovuttu siitä aikaisemmasta rasismin kanssa vehtaamisesta ja pyrittiin sitten lanseeraamaan tämmöistä islamkriittisempää, muslimimaahanmuuttoon kielteisesti suhtautuvaa tämmöistä uutta ohjelmaa. Tällä hetkellä järjestöön kuuluu noin 700 henkeä. Viime vuosina aktiivista toimintaa ei kuitenkaan ole ollut. Jalosen mukaan syy tähän on se, että keskeisimmät toimijat ovat olleet kiireisiä kunnanvaltuutettuina ja kansanedustajina. He on valinnut alustaa se toimintatavakseen ylipäätään sen, että he pyrkii levittämään tavallaan propagandaa. Sitten ylipäätään se, että pyritään pääseen normaaliin poliittiseen vaikuttamiseen mukaan. Ja siinä he on sitten ihan onnistunutkin. No niin, semmoinen analyysi. Tutkija Jalosen mukaan Suomen Sisua voi ihan perustellusti kutsua äärioikeistolaiseksi yhdistykseksi. Sisun puheenjohtaja Olli Immonen, oletko äärioikeistolaisen yhdistyksen puheenjohtajana tänään? En missään nimessä ole. Toisin kuin tämä keskustapuolueen jäsen Jussi Jalonen väittää, Suomen Sisu ei ole äärioikeistolainen järjestö. Myös Ylen toimittaja esitti eilisessä A-studiossa väitteitä, jonka mukaan Supo olisi kertonut Suomen Sisun olevan äärijärjestö. Ja itse asiassa soitimme tänään suojelupoliisiin ja kysyimme sieltä, että määrittelevätkö he Suomen Sisun äärijärjestöksi. Ja yksiselitteinen vastaus oli se, että he eivät määrittele Suomen Sisua äärijärjestöksi, että heidän mielestään Suomen Sisu on samanlainen laillinen rekisteröity yhdistys kuin kaikki muutkin rekisteröidyt yhdistykset Suomessa. Kun otit tämän puheeksi, niin sen verran puolustan kollegoita, että suojelupoliisin päällikkö Kari Harju siis on totenut Ylen A-studiossa, että Suomen Sisu on, ja tämä on sitaatti, meidän mielestä äärioikeistolaisia ajatuksia esille tuova ryhmä. Onko nyt niin, että siellä Supossa on sitten eri mielipiteitä tästä vai miten sä itse tulkitset tämän? Koska näin tämä päällikkö Kari Harju on sanonut. Joo, itse en ole tällaiseen väitteeseen törmännyt. Voi olla mahdollista, että hän on viitannut
joidenkin yksittäisten Suomen Sisun jäsenten henkilökohtaisiin näkemyksiin, mutta näin. Suomen Sisu ei ole järjestönä koskaan esittänyt mitään äärioikeistolaisia näkemyksiä. Onko se rasistinen järjestö? Ei missään nimessä ole. Henkilökohtaisesti tuomitsen rasismin ja niin tuomitsen myös Suomen Sisu-järjestönä. Ainakin minä olen julkirasisti ja en tule tukemaan mitään kompromissia ynnyttelylinjaa. Nyt joku luulee, että toimittaja puhuu itsestään, mutta näin sanoo siis teidän jäsenenne Jani Alander. Hallituksen jäsen, aivan oikein. Näitä valittiin siis viime sunnuntaina uudelleen Sisun hallitukseen. Voiko tätä nyt asiaa enää selvemmin sanoa? Jani Alander on kirjoitellut aikoinaan nuoruudessaan hölmöyksiä internetin keskustelupalstoille. Oli 2008. Ja hän on nykyään kertonut muuttaneensa linjaa, ja minä ainakin haluan uskoa siihen, että ihminen pystyy muuttumaan. Toivottavasti olemme tästä samaa mieltä. Hän allekirjoitti tämän kirjoituksen vuonna 2008 Sisun kirjuri, nimi pilkku Sisun kirjuri, eli tavallaan esiintyi Sisun nimissä tässä. Tosin hän taisi tässä kyseisessä viestissä myös tuoda selkeästi esille sen, että tämä ei edusta Suomen Sisun järjestön virallisia näkemyksiä, vaan hänen oma henkilökohtainen näkemyksensä. Okei. Nyt kun olet Sisun puheenjohtaja, Olli Immonen, niin miksi sinä pyrit tälle paikalle? Olet jo perussuomalaisten kansanedustaja ja hyvällä palkalla. No, ehkä siinä on sellainen kehittämisen halu. Haluaa viedä hyvällä pohjalla lepäävää järjestöä eteenpäin. Uudistaa ilmettä. Osittain siellä on myös taustalla se, että minun mielestäni pientä ja puolustuskyvytöntä järjestöä on käytetty mediassa turhan voimakkaasti lyömäaseena perussuomalaista puoluetta vastaan. Mitä tarkoittaa? Että Suomen Sisulla, kun ei ole ollut aikaisempina vuosina aktiivista toimintaa, niin periaatteessa Suomen Sisun vastapuoli on voinut määritellä sen, mitä Suomen Sisu edustaa. Ja mitä se on. Eli nyt on aika kertoa, mitä te oikeasti edustat. Okei, okay. Tähän meillä on aika erittäin hyvin perehtyä. Mä näen, että täällä on jo muillakin kysymyksiä huulilla, mutta mä haluan kuulla ensin Jussi Halla-aholta, kansanedustaja myös perussuomalaisten blogisti, Suomen Sisun jäsen yhtä lailla. Yritkö sinä äskeisen tutkija Jalosen näkemykseen Suomen Sisusta äärioikeistolaisena yhdistyksenä? No sanotaan, että Suomen Sisu ja ylipäätään maahanmuuttokriittinen liike on ollut sotahistorioitsija Jussi Jalosen pakkomielteenä useita vuosia. Hän aiemmin kirjoitteli omalle keskustelupalstalleen näitä juttuja, mutta nyt hän on päässyt puhuvaksi pääksi aina, kun Suomen Sisu nousee esiin. En minä yhdy näihin näkemyksiin. Olen kuulunut Suomen Sisuun noin 13 vuoden ajan ja sillä on pitkä historia. Sillä on ollut keskeinen rooli sen maahanmuuttokriittisen liikkeen synnyssä, joka nykyään edustautuu ehkä lähinnä hommafoorumina ja sen ympärille ryhmittyneissä ihmisissä ja osittain perussuomalaisissa. Minun mielestäni järjestöä pitää määritellä järjestön toiminnan kautta ja järjestön jäsenten mielipiteiden kautta. Ja en koe, että Suomen Sisu olisi äärioikeistolainen järjestö. Sitähän tässä yritän määritellä mielipiteiden kautta. Mainitsin tässä äsken tämän herra Jani Alanderin, joka sanoi, että hän on julkirasisti ja ylpeä siitä. Joo, minun mielestäni tämä on aika hölmösti kirjoitettu, mutta kuten puheenjohtaja Immonen tuossa sanoi, niin mehän varmasti kaikki haluamme uskoa siihen, että ihminen voi muuttua myönteiseen suuntaan. Eli hallituksen jäsenelle annetaan uusi mahdollisuus. No vaikka näin. No niin, Marianne Lydén, olet ollut pitkään politiikan toimittajana, kirjoittanut pamfletinkin, olen rasisti, mutta haluan ulkomaalaisvastaisia ääniä. Olet perehtynyt tähän. Mitä ajattelet nyt, kun kuulet tässä, että heitä on ymmärretty väärin, toimittajat ovat kohdelleet Sisua väärin ja nyt on aika korjata virheet? No, Suomen Sisullahan on periaateohjelma, sitä ollaan ilmeisesti uudistamassa, mutta siinä periaateohjelmassa on kyllä semmoisia kohtia, missä niinku selkeästi käy ilmi, että ainakin aika lähellä rasismia ollaan, kun puhutaan, että kansoja ei saa sekoittaa ja roduista puhutaan ja sitten määritellään, kun on ollut palstalla ennen, että vastattu kysymyksiin, että puhuttu, että suomalainen malli on hyvä ja parempi kuin afrikkalainen malli ja sen takia meidän ei pitäisi ottaa afrikkalaisia tänne, koska ne ottavat sen huonon mallinsa mukaan. Onko Marianne Lydén
Suomen Sisu äärioikeistolainen järjestö, niin kuin tutkija Jalonen sanoi? No kyllä mä olisin aika pitkälle samaa mieltä, juu. Dan Koivulaakso, Vasemmistoliiton kaupunginvaltuutettu ja aktiivinen keskustelija. Sinäkin olet kirjoittanut kirjan Äärioikeisto Suomessa. Joo, eli perehtynyt aiheeseen. Mitä sinä sanotte? No, mun mielestä on ihan selvää, että Suomen Sisu on äärioikeistolainen järjestö, joka perustettiin jatkumona siinä vaiheessa, kun isänmaallinen kansallisliikkeen IKL:n uudelleen perustaminen ei oikein edennyt tai sen kannatus ei lähtenyt siihen nousuun. Sisun perustajalla on IKL:n jäsenä. Joo, Teemu Lahtinen kyllähän kyllästyy siihen. Ja hän on muuten lukenut tämän kirjan ja kaikki siinä esitetyt jutut Sisusta on hänen ennakkotarkistamiaan. Mutta kerro vielä, miksi Suomen Sisu on äärioikeistolainen järjestö? Joo, ja mun mielestä tietysti toki Jussi Halla-aho ja Olli Immonen myös on äärioikeistolaisia. Eli tämä liittyy siihen, että he asettaa kansallismielisyyden kaiken politiikan lähtökohdaksi. Ja he esittää tämmöisiä selkeästi kulttuurirasistisia ajatuksia. Ja tämä islamofobinen käänne, muslimivastainen käänne, mikä tuossa insertissäkin tuli, Muhammed Pilakuvien myötä, niin se on osa tämmöistä yleiseurooppalaista äärioikeistolaista kehitystä. Ja nämä on hyvin opiskeltu heidän eurooppalaisilta sisarjärjestöiltään ja puolueiltaan. He eivät nyt oikein osta näitä selityksiä, Immonen. Mitä vastaat? Joo, ensinnäkin, mitä tulee tähän Suomen Sisun jo nykyisin vanhentuneeseen periaateohjelmaan? Onko se hylätty sitten vai? Se on. Se on siirretty sitä katsomaan. Niin, koska se hylättiin? Hylättyykö se siinä kokouksessa vai? Lähinnä ihmettelisin sitä, että mitä siinä nähdään nyt niin pahana. Siinä puhutaan, että kansoja ja kulttuureita ei saisi sekoittaa keskenään, jonka minä tulkitsen, että monikulttuurista yhteiskuntaa ei haluta luoda Suomesta. Ja mitä rotuihin tulee, niin siinä on yksi ainoa maininta. Siinä sanotaan, että kaikki rodut ovat arvokkaita. Ja mitä tässä on pahaa? Onko siinä jotain pahaa teidän mielestänne? Todeta näin. Näin ei tietenkään ole. Se ei ole paha, mutta se, että niistä ei saa sekoittaa ja tämä niin kuin monikulttuurisuuden vastustaminen, että niitä kulttuureja ei saa sekoittaa. Että mitä sillä tarkoitetaan? Onko olemassa jotain pahoja kulttuureja, onko sitten parempia vai onko kaikki vieraat sitten kulttuurit jotenkin pahoja? No, kuten muista Länsi-Euroopan maista voidaan havaita, niin tällainen monikulttuurisuuskehitys on aiheuttanut paljon erilaisia yhteiskunnallisia ongelmia näihin maihin. Siellä on sosiaalista syrjäytymistä maahanmuuttajien keskuudessa, maahanmuuttajien eristäytymistä vallitsevasta yhteiskunnasta, gettoutumiskehitystä, korkeaa työttömyyttä, rikollisuutta ja niin edelleen. Tähän on aikaa palata, mutta kun tästä nyt puhuttiin, tästä perustamisasiakirjasta ja teidän ohjelmista, meilläkin on se täällä, tämä on vuosimallia 98, ja kohta tuonne taustalle ilmestyy myöskin teidän logonne, niin kuin näkyy tuossa. Niin Dan Koivulaakso, millä tavalla tämä perustamisasiakirja, mitä ongelmallista sinä näet tässä tai näissä tässä ohjelmassa, periaateohjelmassa? No tämä oli oikeastaan, sanoisin itse tuossa.